Mitäs nyt tehdään, kun pappa on kuollut? Toivottavasti mun kaveri ei tunnut pyytää mua. Ihan tulis. Täältä on kaikille pääsy kielletty. Ei, tänne vaan me mennään jonnekin. Minne me mennään? Pääsy kielletty! Häivy! En mä sinne ois tullu. Mä haluaisin pyytää kaveri. Et saa. No hei, minne me mennään? Korkeasaareen! Ok! Ei. Särkänimeen? No kun se on vaan vesipaikka. Mä voin nähdä eri. Särkäniemi ei ole vesipaikka. Eikö, mikä se on? Huvipuisto! Linnanmäkeen? Lintsilleen! Tulandiin! Okei, mä en edes tiedä millä siellä. Mennäkö minne? Ei kuulu sulle! Häivy! En oikeesti mä tiedä mitä. Mennään lintsilleen! Ai, mun kaksonen on. Hei muuten! Sä et saa tulla mukaan. Sori nyt vaan. Mut mun kaksonen on siellä, en mä tuu. Ei, mut kun mä sanoinkin tälle. Sun pitää jäädä tänne. Miksi? Tää no, jos pyydät siellä sen, mut ei sitä mustaa koiraa! Ei. Papi! Papan kaveri, papi tulee. Mä tuun! Olet hyvä poika. Hei, iskä. Iskä, rauhoitu. Mitä? Sä saat, jos osaat olla kunnolla, sä saat tän palkkioon. Joo, mennään! Niu! Joo, tää laite alkaa! Niu! Tää on joku sellainen paikka, jos pystyy kattoo tavaraa! Tää ei olekaan! Wow! Ensimmäisenä. Hihi, se oli kiva. Oi! Mä tuun! Seuraava. Yeah. Seuraava. Tosta. Ui, tää on hauskaa. Joo. Noniin. Tsa. Voi, hauskaa! Niuu! Mä oon täällä! Hups! Ai! Onneks täällä on turvapatjat, ettei satu? Niuu! Mä menen nyt tähän parkourathaan. Tai tähän tavallaan sellaiseen. Voi! Mä en uskalla mennä alaspäin. Sitten kuka seuraavaksi? Emma tulee.